633 kilsaa ollaan tultu. Ja yllättäen taas 333 kilsaa on jäljellä. Tää on taas tää taukopaikka tällä. 666 oli mennessä kilsoja tuolta Oulun kautta. Nyt me mennään Rovaniemen kautta. Voiko tää mukaan olla kilometrilleen sama? Kilometrilleen sama. Tää ei nosta 920 oltais perillä, ei kyllä ihan tarvitse olla. Joo. Nahkapökä tulee rattiin.